No mä toivon opettajilta ja omilta opettajilta kiinnostusta yhteiskuntaan maailmanmenoon, yhteiskunnan odotuksiin, mitä koulutusjärjestelmältä odotetaan plus sitä lapsikeskeisyyttä, eli sitä aitoa lasten aktivointia opetuksessa ja vaikutusmahdollisuutta ja sitten näitä arviointiprosessien kehittämistä. Eli se on tosi tärkeää että nähdään se kokonaisuus ja sit se inhimillisyys siinä oppilaiden arvioinnissa. Se ei ole vaan se yksi koe siinä kurssin päätteeksi ja nyt olet joko 7, 8 tai 9 oppilas ja siitä se sitten jatkuu.